sissi. Sä näet sen moimaan sen. Hyvää huomenta, päivää. Tänään on... Hei, soittaaks mulle joku? Maanantai. Ei ole kuin lauantai. Tänään on Hahan 50-vuotisjuhlat. Me ollaan täällä päiväjuhlapaikalla. Ja joo, ollaan oltu täällä yhdessä sairaan kauan, mitä ei ole tehty. Ja nyt me mennään syö pizzaa. Me tehtiin asioita. Joo, te teitte asioita. Ja sit joo, sit meillä on ne juhlat, sen jälkeen me lähdetään koristajasta iltapaikkaan ja sitten on iltajuhlat, eli paljon juhlia. Ei mulla edes Meidän juhlat alkaa, tai päiväjuhla alkaa kohta. Ja mitäs kello on? Kello on jotain tässä on nämä puoli tuntia meidän juhlien alkuun. Oikeesti? Joo. Ja paikka näyttää ihan varsin juhlavalta. Tässä on meidän kakkuarointapiste. Ja joo. Mikä on hän? Niinku, mitä teet? Lopeta. Kello on nyt vähän yli 1. Meidän juhlat alkaa kohta. Täällä ei oo hirveästi ketään. Kaikki on ulkona. Kiusallisesti sinänsä. Wii! Ei vielä. Ei vielä. Ei vielä. Ei vielä. Ei vielä. No niin, taas samalla. Lupaan parhaani mukaan. Lupaan parhaani mukaan. Rakastaa Jumalaani. Rakastaa Jumalaani. Omaa maatani. Omaa maatani. Ja maailmaa. Ja maailmaa. Toteuttaa vaeltajan ihanteita. Toteuttaa vaeltajan ihanteita. Ja olla avuksi toisille. Ja olla avuksi toisille. Kiitos ja onneksi olkoon vaeltajille. Joo, se tuli mukaan kyllä. Ok, moi moi. Joo, en mä sen oikein näe, mutta... Anna mennä. Jee. Lauha, mikä toi oli? Lauha, haluat sä kihartaa? What do you mean? Ei lauha. Kello on jotain... Mitäs sä Kello nyt on ehkä ois? puoli. Eika, sä oot Joo, siis kello on kunnolla 4:30. tuolta niinku juuresta asti. Me ollaan täällä nyt laittamassa itteemme juhlia varten. Ja me koottiin lava, me katsottiin tai koristeltiin noin pöytäjutut. Minä lauhan Ja nyt ne vissiin virittää siellä vielä jotain valoja ja tällaista, mutta voit on Niin, huolella ja kohta on juhlien aika. Ai joo. Aa. Oi. Kuinka paljon meillä on aikaa? Meillä on nyt hetki aikaa. Me ollaan aika lailla valmiita. Katri ja V köytetään kiinni. Köytetään on oikea sana. Mut muuten me ollaan valmiita. Juhlapaikkakin on valmis. Sitten nää Onko sun nyt tiedos, mikä kaupunkilakin laki? Äiti kuunnellut sitä tyttöä. Sanoi vaan, että höpö ja mene nyt. Niin tyttö meni. Ja olihan se lopulta ihan ok. Ei ehkä ihan kaikilla muilla sitten ollutkaan sitä partiokuivia. Ja vakiintunutta toimintatapaa Samoja Luotsin toiminnalle. Hän onkin ollut vahvasti kehittämässä liikkukunnan Samoja Luotsi toimintaa. Meillä on tällainen meidän oman johtajiston valmistelema luontodokkari nimellä Kultas.
Sen jälkeen on sitten tällainen kuutamo visailu-tyyppinen ratkaisu, johon sitten yleisökin pystyy osallistumaan. Ja tietää näistä. Hyvää iltaa, arvoisat katsojat. Tervetuloa Ylen aikaisen avaran luonnon pariin. Olemme täällä Evon metsissä, mistä olemme hyvällä tuurilla törmätä erittäin täkäläisiin otuksiin. Kyllä. Kyseisiä eliöitä esiintyy myös kaupunkiolosuhteissa, mutta niiden tämä varsinainen elinympäristö löytyy täältä metsän puolelta. Varsinkin Evolla on viime aikoina näkynyt paljon. Populaatio on täällä erittäin suuri, ajoittuu heinä-elokuun vaihteeseen. Kyllä, kyllä. Ihan hiljaa huomataan ensimmäinen. Ahaa, tämän minä tunnistan. Tämä on Scouttus supentus. Tällä lajille erittäin tunnusomaista on liikaa sokerin syöminen sekä riehuminen lähinnä. Ja siis tosiaan Scouttus supentus tunnetaan tuttavallisin nimellä sudenpentu. Braava. Eikös tämä nimi ollutkin Scouttus sepentus? Kyllä. Mä osaan tän. Hänellä on erittäin vahva tunto omista taidoistaan, mitkä eivät pidä paikkaansa. Kuten huomaatte, sepentus, eli tuttavallisemmin seikkailija, on erittäin kunnas, mutta taitojen puute on tietysti aina sitten se tosiasia, mihin moni asia kaatuu. Erityistuntomerkkejä, hyvin ärsyttäviä, Scouttus tarkko. Tuttavallisemmin sarkoja. Jos voidaan verrata tällaisen niin kuin ihmisiin, jos nyt vertaamme itsemme, niin semmoinen teini-ikäinen lajinsa edustaja. Varmaan 1,5 tuntia ensin löydetty ensimmäistä nappia ja sitten päädyttiin menemään takaisin leiriin ja ei ollut kovinkaan tyytyväisiä, kun luuli pääsevänsä lapsista eroon. Kyllä sinne on mahtunut vihaa, sinne on mahtunut rakkautta, joskus kyseenalaistakin rakkautta, siskoista ja velistä. Joo, mä muistan ainakin, kun meillä oli 40, niin meillä annettiin lahja sanoen, että me ei sitten koskaan haluta nähdä tätä enää. Kyseessä oli siis aika monta 10 kiloa painava joulukuusen jalka, joka me oltiin saatu aikoinaan loukalta. Kyllä mä oon siellä Vorokoskella kiinni, että et enää koskaan saa sieltä takaa. Mut se on pakko olla väärin käsitys. Mä oon tuunattu sen niin paljon. Kuka tahansa haluis sen. Ihan katsotaan mitä siellä on. Ei hele. Ei se näytä yhtään sieltä kuusen jalalta. Mitä varmaan hankki? Joulukin on oikein tulossa, niin siinä on nyt tommoset ikäät jouluvalot, et sitten kun ne on hienon kuusen. Onnea 50-vuotiaalle, lähes ikälopulle isosiskolle. Tässä kohtaa mun voisi ehkä vielä ihan henkilökohtaisesti onnitella Kaakkovuoren haltijoita synttäreiden johdosta. Mä olen tosiaan Tarmo ja tässä on Assi ja Joone ja yhdessä me olemme Lounapartion kamariorkesteri. Siis mitä eroa on Sorsalla? Mitä eroa on Sorsalla? En muista mitään jälkeen. Siis etkö tiedä? En tiedä. En tiedä. No, se ui paremmin kuin kävelee. On mulla putsit ja soitan kitaraa. Jopa luulis, että ei oo mua kovempaa. Pakko myöntää, että vähän pehmoinen on naisellani työn alla rähtisulkeinen. Kuulin Karoliinan lähteneen, jätti tänne vaikeroimaan kotipiakseen. Syytän sua Elisabethe, mun naiseni on kapiainen. Tee mitä vaan, vaikka sisarille se nappia, jos niin saisin tehdä.
tee. Minä mandoliinin rinkan päällä saan kulkemaan. Sinä muistan sinutkin. Sun osoitteesi siihen raaputin. Sun osoitteesi siihen raaputin. Vuosi hiuksetkin. Minä muskasin kylmään eesikeltaan. Akseli MP! MP! Parasta! Otetaan nyt kuvia tuolla. Hei! Kello on... Niin, enää ei ole edes lauantai, että on menty jo sunnuntain puolelle. Juhlat päättyi joku aikaa sitten, kello lähenee nyt 1 sunnuntaina. Mutta oli kyllä ihan sairaan kivat kekkerit ja hienot ja kaikkea, vaikka tälleen itse sanonkin. Ja, niin, mitäs näistä sitten voisi enää todeta? Oli kivaa, toivottavasti kaikki muukin oli kivaa, mulla oli kivaa. Se paikka oli sairaan netti, kun se oli koristeltu. Ja ohjelma meni ihan hyvin, paitsi me oltiin ihan sairaasti jäljessä aikataulusta, että ne meidän jatkot niin jäi siitä kokonaan pois sitten, että se meni pelkkää niin sitä niin itsestä suunniteltu ohjelmaa tällaista. Ja sitten catering ei ihan arvostanut, kun me oltiin vähän myöhässä, mutta nää on näitä. Mutta joo, onnea vaan Haukkavuoren haltijat, 50 vuotta, se on aika monta vuotta. Että 60 sitten ootellessa.